Tervetuloa jälleen kerran, mä sanon tämän aina, sanon tämän myös nyt, Loopin Tube-kanavalle. Mä oon Joonas Vuorella nimeltäni ja Bile Dani on myös mestolla. Moro Dani. Moro. Mikä meininki? Ihan hyvä, kiitti. Vähän ulapakka päivä. Meillä on siis Q&A-setti tänään. Ehkä näittekin jo meidän Instagramissa oli kuva. Mä sanoin, että kysykää Bile Danilta ihan mitä tahansa. Mielellään Temptation Islandiin ehkä liittyen, mutta kuitenkin, ja sinne tuli hyviä kysymyksiä. Niin jos sulle Dani sopii, niin mä rupean laukoa sulle täältä kysymyksiä. Aina tulla. Liittyen tähän. Jammi Jesee kysyy sulta, että kuinka sekaisin pitää ihmisen olla lähteäkseen tuollaiseen mukaan? Joo, helvetin sekaisin. Kyllä mä sanoin, että ei tuonne niinku ihan täysjärkinen lähe. Okei. Sä myönnät siis olevasi vähän sekaisin? No kyllä, ihan semmoinen positiivisella tavalla sekaisin. No. Kyllä tota noin. Kyllä sitä monta kertaa miettii siellä niin reissuaikaan, että miksi helvetissä mä lähdin tänne. Kuin paljon te arvoitte sitä sitten Even kanssa ennen sinne menoa? No ei me itse asiassa arvoittu niin yhtään, että koska mahdollisuus tuli, me lukatettiin se saman tien. Ja sitten alkoi se mun psyykkinen valmentautuminen, kun mä oon se henkinen kaveri meistä kahdesta. Even järki, mä oon tunne. Niin, mä joudun niin psyykkaa itteni, että kun mä näet, että sanoit videi sun muuta, että sit mä oon sitä. Ihan palasin asiaan. Mulla oli hyvä psyykkä, olisi kesti pari päivää, ja sitten se meni ihan rommuksi. mutta siis, kuten huomaat, että mä kysyn myös jatkokysymyksiä, koska mua kovasti kiinnostaa, niin tuliko tarjous, otitteko te yhteyttä, että hei, voitaisiko lähteä, voitaisiko me tulla, vai otettiinko teihin yhteyttä, että kiinnostaisiko? Siis mehän laitettiin viestiä jo aikaisemmin, että jos tulee haku, niin... Niin, eli se oli niin kuin teidän idea kuitenkin? Meidän idis lähteä sinne, ja sitten castingin otti yhteyttä, että tulkaas haastikseen. Joo. Ja sitä kautta loppu onkin sitten Temptation Island historia. Siin. Haluan muuten tässä välissä myös kysyä sen, mitä täällä ei kukaan kysy, mutta mä huomasin, kun mä sanoin Bile Dani, oot sä Bile Dani vielä? Koska mä näin jonkun haastattelun, missä sä kerroit, että se Bile Dani-meininki silloin niin vähän pilas sitä, niin kutsutaanko sua vielä Bile Dani? Oot sä vielä niin kuin Bile Dani? No siis oon mä Bile Dani. Joo. Mä oon Dani, Bile Dani, parisuhde Dani, uni Dani, siis kaikki. Loma Dani niin Loma Dani ja sitten etuliitteitä löytyy. Joo, ja siis pointti on, että Bile Dani oli rooli, mikä lähti niin hottiksen myötä ja niin se oli semmoinen naisten kaata. Ja siis oikeasti, siis onhan siinä totuuden perä. Että joku naisten kaato on harrastettu silloin, kun oltiin laivalla duunissa tai baarimikkona jossain onnellassa tai vastaava. Että se oli, niin kuin, se oli nuoren virilin miehelle niin kuin elämää. Mutta sitten sanotaan taas toi niin kuin, se kusipäisyysmäisyys, niin se on ehkä nyt vähän niin kuin haudattu, että nyt voidaan niin kuin olla vihdoin omia ittenämme, tai itseämme. Mä sopun suomeen. No ei se. Maanantai. Niin se on niin kuin, pystyy niin kuin sitä kautta taas niin kuin olemaan ihan oma ittenä. Niin kuin Bile Dani Dani on kuin sama juttu, mutta nyt ei tarvitse vaan niin kuin enää esittää kusipäät, vaan voi olla ihan oma ittensä. Joka on muuten hauska, koska mäkin olen haastatellut sua kerran Radio Aallon puolella. Silloin kun just oli tämä Bile Dani nousi kovasti ja sä lauoit naisista suoria mielipiteitä silloin, en tiedä oliko ne oikeat mielipiteet, mutta silloin just kysyin sulta, että onko tämä rooli, niin silloin sä olit, että ei tietenkään, mutta se oli hyvin pelattu siihen aikaan. No eihän silloin voi myöntää, niin. Että se on rooli. Joo, mä vedän tässä muuten tämmöistä roolia, että älkää kuunnelko mitä mä sanoin, ei se ehkä noin toimi. Nimenomaan. Jatketaan näillä kysymyksillä, vähän karattiin aiheesta, mutta se on sen verran kiinnostava hahmo. Eija Juvonen on kysynyt, että mikä oli paras ja huono juttu temppareissa? Paras juttu? Vitsi, kyllä mä voisin niin sanoa monta hyvää asiaa. No, tulla vaan. No siis parhautta on se, niin kuin se mesto, lämpö, aurinko paistaa, niin kuin se, että se on oikeasti paratiisi. Ja se, että niin kuin, sun viedään puhelimet kaikki pois, sä saat niin kuin semmoisen niin kuin rauhan mielelles. Et sun ei tarvitse ajatella yhtään, että missä sun pitää olla tai mitä sun pitää tehdä. Kaikki ajattelee sun puolesta. Et se on niin kuin totaali loma, omalla tavallaan. Ja sitten kyllä mä sanoin, että niin kuin, osa niistä ihmisistä, että mä tutustun, on oikeasti tosi uikeita. Oliko se tuotannon väkeä tai sitten niin kuin sinkkumimmit. Markus esimerkiksi oli ihan niin kuin jäätävä hyvä äijä. Se nyt emme sinkkumimmeihin lukea. Kyllä, mutta... No sitten taas negatiiviset puolet oli taas niin kuin tuntemukset. Että mitä niin kuin, kun sä mind flippaat siellä, niin ne ei ole niin kuin mukavia. Että kun sä menet oikeasti semmoisen niin synkkyyden sun pään sisällä. Ja sitten, että niinku seurat odottaa ja näkee jotain tommosia niinku oikeesti sikkejä iltanatskivideoita, niin ei se niinku... Jos sulla on niinku psyykkisiä ongelmia, niin et sä niinku helposti niitä katoa ainakaan. Ja sanotaan, että no...
pari nimeltä mainitsematon herrasmiestä tuolla reissulla, niin teki tuon mun reissun ylipäätänsä vaikeaksi. Toisilla oli oma psykoosi tulilla ja toinen oli muuten vaan oikeasti tuossa päästä se sekaisin. Mm. Viittaat ilmeisesti nyt Eriakseen ja tota, Sammi. Joo. No, ihan hyvä. on kattonut temppareita. Mitä kaikkea muuta resortilla tapahtuu? Moonu kysyy tätä TV:ssä, kun nähdään vain bileet, treffit ja iltanuotiot. No, mua on sanonut tämmöisen ihan peruspäivän, että aamulla herätään. Yleensä niin kuin, jokainen herää pikkuhiljaa mihin aika haluaa. Tuotanto ei tule herättämään. Ei, ellei se sitten niin nukutte ennäs pommiin. Kun siellä on niin kuin, jokaiselle päivälle laitetaan, edellisen ilta laitetaan aina niin call sheet seuraavalle päivälle. Et aamupala on tähän ja tähän aikaan, niin kuin 9-11 tulee Sammin tervehdys. Ja niin kuin, joo, niin joku, porukka tietää koko ajan vähän missä mennään. Niin, että missä mennään. Tiedätkö, sille, ettei kukaan haahoilemassa missään. Tiedätkö, niin kuin, esimerkiksi kun siinä on se ranta, missä voit käydä kävelemään. Mm. No, sä oot siinä, sä tota noin, sä oot aamupalan, yleensä mä treenasin kanssa siinä aamulla, vähän uiskentelin. Sitten jos mulla oli vaikka, mulla ei ollut treffipäivä, että mä en mennyt treffeille, vaan semmoinen kaksi muuta. Että sehän meni vuoropäivä, mennyt treffeille. Niin tota noin. Sitten mä saatoin hengata siinä tota noin altaalla, Mimmien kanssa on lukea kirjaa. Mä luin siellä niinku Karalahden Cheekin elämänkerrat. Mä luin tota noin se portsari, missä oli portsareista kertova kirja, niin senkin mä luin. Ja mä luin, varmaan 5-6 kirjaa siellä. Okei, niin että siellä on oikeasti aikaa. Joo, kyllä niin hengaalla ja niin chillaa. Puhuttiin niin Markuksen kanssa, tai niin jätken kanssa puhuttiin sieltä. Jätken, minä, no Markus ja Juuso. Mm. Niiden kanssa tuli jauhettua ja Mimmien kanssa ja tälleen. Niin kuin oltuu vaan. Että se on niin oikeasti aika sluimallu. Että siellä niin päivä saattaa mennä, jos ei sulla ole mitään niin aktiviteettia tai niin tekemistä, niin saattaa mennä tosi hitaasti se aika siellä. Eli varmaan osittain tostakin syystä jengi jaksaa niistä bileistä joka kerta innostuu. Osa. Joo. Se aina jaksanut, tai jaksoit, mutta myös lopahti se innostus nopeasti. Mutta sitä mä oon miettinyt, että koska telkkarissa näyttää sitä, että se on jatkuvaa jokaamista. Niin tistutteleeko jengi siellä pitki päivää? Ei, katso, kun eihän meiltä tarjota aina siellä niin kuin sitä alkoholia. Että sehän menee silleen, että tota noin, joka toinen päivä, kun meillä on bileet, niin meillä on alkoholia. Joo. Ja joka toinen päivä, niin treffiläiset saa ehkä joku viinipullo tai muutama spain tai joku tämmöisen paikallisen niin lonkero tai jotain tämmöistä. Joo. Mutta tota, no, ei, niin kuin, ei siellä koko ajan ole sitä tietysti juomaa. Joo. Et meille saattoi casting joskus heittää tietysti, semmoisen iso kuuleri yhden niin safkajuomat tai jotain, mutta ei se, niin kuin, koska ne halusi kumminkin, että me ei olla niin kuin, koko 3,5 viikkoa kännissä, koska ykköskaudella tehtiin se mukaan, että koko ajan oli viinaa. Meillä oli silloin open baari, kun mä olin siellä. Okei. Okay. Ja mä voin sanoa, että mä aina olin ihan helvetin tyytyväinen. Silloin mä olin sinkko ja meillä oli open bar 24/7 viinaa ja alkoi oli niin paljon saatavilla kuin halus vaan. Joo. Se sopii sulle silloin. Mutta tosta tuli mieleen, kun sanoit, että just kun siellä kuvataan treffejä ja muuta ja telkkaris ei näy sitä, kun äijä lukee Cheekin kirjaa esimerkiksi. Niin. Niin onks nää just niitä hetkiä, kun siellä voisi tapahtua periaatteessa mitä vaan siellä saarella, mutta niitä ei ikin päätyisi telkkarissa? No ei käytännössä, koska siellä on aina kumminkin tuotanto paikalla. Mm. Tai siis siellä niin osa tuotannossa. Meikin Resortissa asu niin kuin, käsikirjoittajat, ohjaajat, sun muut asu meillä. Ja sitten niin Mimmien Resortissa asu niin esimerkiksi äänimiehet, kuvaajat. Meillä asu kuvaajat, mutta siellä asu ääni ja tekniikka esimerkiksi. Mm. Että siellä on aina niin kuin, on henkilökuntaa paikalla, että jos siellä jotain tapahtuu. Okei. Niin, mutta jos äijä olisi vaikka kiivennyt siellä nyt jonkun selkää sitten silloin, kun siellä on treffit menossa, niin olisiko sinne joku rynnännyt sitten heti kameroiden kanssa? Niin onhan siellä kylmäkameroita, vaikka niin, kuinka paljon siellä saarella. Ja usko pois, ei ne tota noin, muista, että sinkkumimmit hän siellä tota noin, lavertelee kaikkialla. Mm. Että jos siellä jotain olisi tapahtunut, niin kyllä se olisi niin kuin päätynyt kameroille. Joo. Okay. Ei se niin kuin mene silleen, että siellä pystyisi salaa tekemään jotain. Joo, okei. Okay. Tota olen miettinyt paljon. Jos se aina päätyy niin kuin tuotannon korviin jotain kautta, että jotain on tapahtunut. Täällä on itse asiassa tuosta alkoholista tämä Pauliina Kontu kysyy, että mitä mieltä olet alkoholin käytöstä resortissa ja treffeillä? Rajoitetaanko sen käyttöön? Ja sen sä kerroit jo. Entä jos alkoholia ei olisi saatavilla ollenkaan? Olisiko se hyvä vai huono? Niin mä tiedän, siis sanotaan, että alkoholihan saa ihmisen niin kuin aivoissa. Se niin kuin laskee estot ja niin kuin ihminen aina käyttäytyy alkoholin vaikutuksen alla tosi paljon niin kuin estottomia rennommin. Kyllä. Niin. Se on ihan hyvä, että siellä annetaan sitä alkoholia. Ja että niin kun silloin saadaan varsinkin suomalaisista niin kun ilo irti. Et mietin nyt 3,5 viikkoa, kun suomalaiset laitettaisiin tuonne noin yhtä alkoa, niin me oltaisiin siellä niin kun kirkossa istuttaisiin. Mm. Näinhän se menee. Eli sä oot sitä mieltä, että se sopii sinne
Joo, se sopii, se, niinku, niin... se on niinku se ohjelman idea. Joo. Et jos, niin. Ja mä ymmärrän myös se, että joka toinen päivä vaan, koska sulle kasvaa jäätyvät toleranssit, jos sä vedät joka päivä pönttöön sehän. Joo. Sulle tulee tuotannolle vähän kalliimmaksi projektiksi. Kyllä. Painetaan vielä muutama täältä. Kävikö keskeyttäminen mielessä usein? Pirita Pirhonen kysyy. Kyllä mä sanoin, että mulla kävi tosi monta kertaa. Että Markuksen kanssa juteltiin siitä tosi paljon. Niin kuin, että oikeasti tekis mieli vaan heittää hynttyyt Vekka. Ja niin kuin olla silleen, että nyt lähden, nyt mä lähden täältä menee, ettei tää niin kuin tän arvosta. Mut me kyllä funtsattiin niin kuin monta kertaa ja oltiin silleen, että ei. Että jos me lähdetään, niin aina jos me petetään oma kumppani. Mut kun valitettavasti Markus sit kerkes tekee sen ennen mua. Sä et viittynyt enää siinä vaiheessa. Mut ei, kyllä mä sanon, että oli se, no. Kyllä mä varmaan 500 kertaa mietin sitä, niin kuin oikeasti tuo 3,5 viikon aikana. Minkälainen prosessi se olisi, jos sä mietit, että se iltanuotion jälkeen vaikka pyörit siellä resortilla ja tekisit sen päätöksen, että sä haluat lopettaa? Mitä siinä hetkessä tapahtuu? Rupeat sä vaan pakkaa kamoja ja lähdet helvettiin, käyt sä puhuu jonkun kanssa, kerro vähän miten se niin kuin tapahtuisi? No se tapahtuisi silleen, että mä ensiksi menen niin kuin, jos mä päätän, että nyt mä lopetan, niin hän ei voi pakottaa mua olevan siellä. Mutta tai voi ne oikeastaan pakottaa, koska silloin tulee sanktio. Me ollaan kaikki kirjoitettu sopimus. Kyllä. Mut se toki riippuu vähän tapauskohtaisesti. Sitten mä menen niin kyttelen käsikirjoittajan, vastaavan tuottajan, ohjaajan, kaikki tulee, sieltä tulee assari kaikki. Niin käydään se läpi, niin puhuu, että minkä takia, että mikä juttu. Ja niin kun, ei se ole silleen, että sä vaan niin kun päätät lähteä, vaan silloin niin keskustellaan hetken aikaa. Se on niin kun, ne yrittää luonnollisesti kääntää vähän sun päätä. Niin, nimenomaan. Tai pään kääntää, ne yrittää keskustella mulle helpomman olon, koska eihän siellä niinku pointti on siinä, että kukaan ei keskustele sulle sitä helpompaa oloa tietysti sen aikana, kun vaan ne sinkkumin mittaisiin varatut äijät. Mm. Ja sekin on aika rajattu yhteisön, no tällä kaudella ainakin meikällä oli, kuka helpotti mun oloa. Niin sit kun sä oot oikeasti lopullisen päätöksen tehnyt, niin sit se vähän niinku, no, mitä se sitten tapahtuu, niin sitä mä en ikinä voi tietää. Että se niinku aina sitten... Kamat kasaan ja helvetti. Joo, jotenkin tyyliin tolleen noin. Todennäköisesti. Mielenkiintoista. Paljon on kyselty myös Eliaksesta. Sun ja Eliaksen väleistä, niin ootteko te tällä hetkellä missään väleissä? Ei todellakaan ole. Okei, mutta onko teillä biiffi? Jos te näette, niin onko se siis kyräily vai onko se morjesta, niin kuin, että moro moro ja jatkatte omissa, miten se niinku, onko teillä siis riita keskenään? En mä tiedä riita, en mä riitellä sitä vastaan, mutta en mä näe sitä niinku missään maailmaa. Ei se ole niinku, se on mulle ei mitään, se on ilmaa. Ei kuulu sun elämään millään? Ei, että jos se kadun kävelee vastaan, niin en mä sitä morjesta tai... Okei, niin että se on tolua kuitenkin. Joo, ei se niinku... Jätti sen verran pahat jäljet. Mä tiedän, ne jätti niin paljon, että... No joo, sanotaan, että se on... Mun mielestä se on tosi tommonen niinku tarpeeksi omituinen ihminen. Ja siinä on muuten huonot energiat ja fibat siinä äijässä. Että mä niinku haluun millään tavalla sitä mun lifea. Joo. Teille ei kohdannu. Ei. Eikä ilmeisesti kovin monen muullakaan tuo saareen kohdannu. Mikäli mä nyt ymmärsin TV-välityksellä. Joo ei. Et siinä fakta on se, että kukaan ei välitä siitä ihmisestä. Tai ainakaan niinku tiedäks meidän puolelta. Joo. Mites Sammy, Markus, ootko... Markuksen kanssa on tekemisissä. Joo. Viimeisen kerta, kun Sammyn kanssa nähtiin, niin se oli Lahden Vintissä. Ja se oli mun Amanda ja me oltiin Hesa-äijä ja oli ottava kuppi siellä. Ja Sammy tuli sitten sinne, meillä oli sellainen tempparivippi siinä. Sammy alkoi puolustella Eliasta, kun mä kuulemma puhun siitä niin rumasti täällä julkisuudessa. Sitten mä sanoin, että mä puhun ihan totta, että en mä niinku feikkaa yhtään mitään juttuja tällä. Sitten Sämmelle voi olla, että mitä vittua ei jää, että sun pitäisi tappaa itseänsä. Sitten mä siinä vaiheessa mä sanoin vaan Sämmelle, että adios! Ja sille ei ole mitään asiaa varmaan vittiä enää ikinä. Okei. Okay. Se päättyi noin sitten. Se päättyi noin. Ja Markus, alkoholilla oli osuutta asiaa. No sehän oli vittu ihan tuiskeessa. Joo. Mut Markuksen kanssa me pidetään oikeasti tosi paljon yhteyttä. Jutellaan, ollaan niinku, toimitaan toistemme terapeutteina. Ja oikeasti jauhetaan asioista läpi ja kaikkea. Mä Arkossa ostin just kämpän ja omakotitalon ja nyt se on remppannut sitä. Ja okay. Mä oon tossa kesällä tulossa vähän niin grill bilet sinne. Ai jäi, hyvän kuuluinen setti. Mitäs sitten Juuso? No vähän vähemmän aikaa hänen kanssaan. No Juuso on vihreistä tällä hetkellä. Mitä? Juuso on vihreistä tällä hetkellä. Se on sammakkona. Aha. Intissä. Joo.
Mutta tota, no, me ollaan nyt itse asiassa lauantaina menossa niitä Toonalle Juusolle. Meillä on siellä tota, noin jätty bileet. Okei, eli siis ihan oikeasti tuot tulee niinku ystäviä. Tulee. Toonahan on käynyt meillä useasti jo ja laittamassa kulmiahansa. Ja niin muuten vaan niin, että se hengailee. Nämä on, siis Oona ja Juus oli meidän kanssa ryyppäämässä tässä. Okei, no jokunen niin. Aika sitten oltiin tuossa meidän lahen kämpällä. Teillä on hyvä meininki ja tästä itse asiassa päästään, kuten huomaatte, niin... Aasinsilta. Niin. Puhutaan koko ajan, että me ja meidän luona ja muuta, niin otetaan se, nostetaan se nyt se norsu sitten tuolta huoneen nurkasta, ei kun kissapöydällä, mikä se sanotaan? No, any case. Te olette Even kanssa yhdessä. Me ollaan yhdessä. Olette ollut onnellisesti siitä asti. Onnellisesti yhdessä. Kyllä tota, no haavoinut oltiin jonkun aikaa, että kyllä niin kuin, eihän se helppo kellekään, että mitäks tommoset, niin kuin, että sä näytät kumppani ihastua, mutta fakta on se, että pitkässä parisuhteessa sä ihastut ihmisiin. Kyllä mäkin saatan ihastua tuossa, tiedäksä, niin kuin, mä kävelen tuossa, voikin tästä sanomatalolta ulos ja näen joku samperivän näköisen mimmi. Mä saatan ihastua niin silleen, wow, onpa mupea mimmi. Mut tommosessa niin kuin, tuolla se meni vähän niin kuin astetta pykälää niin kuin eteenpäin vielä, mitä se niin kuin siviilielämässä ihan varmasti meni. Mm. Niin tota noin. Puhuit kuplasta paljon tuossa ohjelmassa. Joo, sehän on. Siis joo, kupla on se. Se on se oikea nimike. Et kun sulle niin kuin, sähän oot, toi on niin kuin tämmönen social experiment. Että niin kuin, mitä sä sanot sen suomeksi? No anyways, niin ihmiskoe. Mm. Sulle luodaan niinku semmoinen mesta tai niinku alue, missä sä oot. Sulle tyrkätään ihmiset sinne ja niinku elää näiden kanssa. Mm. Ja sit sulle näytetään vain video sen päälle. Niin sä voit kuvitella, kun ei sulle niinku mitään muuta elämää kuin se niinku kyllä. Hehtaarikokoinen alue, missä sä oot ja ei mitään muuta. Mm. Joo, kyllä se tekee mielelle jänniä asioita. Onko se ollut vaikea piilotella totuutta, koska tota niin, nyt kun me tätä kuvataan, on maanantai. Sä tulit just lomilta, mä kattelin sun Instagramia. Sä oot yksin niissä kaikissa kuvissa. Sä et ole voinut postaa mitään. Ja tää viimeinen jakso tulee nyt sitten ylihuomenna ulos. Joo. Niin tota, onko se ollut vaikea piilotella? No en mä tiedä. Siis some varmaan ihan helppo, ettei vaan yksinkertaisesti postaa kuvia, mutta niin. Mites kadun kävely? No kyllä me siis Lahes ihan tiedät, että se niin kävellään. Että voihan me frendeikö olla. Mm. Ei kukaan voi kertoa, niin ollaanko me niin parisuhteessa. Mm. Ei me niin siviilielämässäkään kävellä sieltä käsi kädessä, kun vasta rakastuneet. Niin. Vaan tota noin, tai hyvitä silleen, että onko sulle mun puhelin, pikkujuttu. Niin tota noin, mut ihan normaali sille elämä, somepuoli on vaan silleen, ja sit kun puhuu niin kuin esimerkiksi haastattelua sun muuta, niin pitää painottaa, niin kuin pitää muistaa aina se, ettei niin kuin bustaa sitä. Mm. Ja varsinkin kun on tullut semmoisia haastatteluja, missä on yritetty just sitä, niin kuin, että nyt niin kuin hakee sitä totuutta, niin muistaa vaan niissä, että ei vielä. Joo. Eli ei ole ollut vaikeaa. No ei silleen. Liikkuus Lahes huhut, että hei, no joo. Kyllähän ne jodelisivat kaikki, siis jos, niin, jos ihmiset stalkkaa meidän profiileja, niin kyllä aina niin kuin huomaa, että Dani on matkoil, Eve on matkoil. Mm. Turkoosivesi. Mm. 1+1. Kyllä. Ja kyllähän siis me oltiin tota noin lentokentällä. Mä luin 5 minuuttia sen jälkeen, kun me astuttiin lentokentällä. Meitä oli bongattu lentokentällä. Stadin bongaukset kanava. Joo. Ja tota noin, 7 joku oli. Me oltiin Tekila ravintolassa Kyproksella. Niin joku oli saatan ottanut 7 joku vaan meistä ja muistunut sinne. Mä olin lähtenyt, että come on oikeasti. Joo, me ollaan niinku lomalla toisella puolella mua palloa, niin voisi olla vähän niinku rauhaa. Niin, silti joku jaksa. Tota, tuliko katsottua telkkarista jotain sellaista, mitä te ette käynyt Even kanssa läpi kuvausten jälkeen? No itse asiassa ei tullut. Et kaikki tuli, niin sä tiesit kaiken mitä oli? Joo, mä tiesin ihan tasan tarkalleen kaiken. Se tota noin, oli mulla niinku henki ja veri asia. Et sen takia mäkin oon kattonut, että sitä kautta. Odottanut koko ajan, mitä sieltä tuli? Niin, koska mä jätin lomalle sinne. Mä mentiin Pukettiin 1,5 viikossa. Meillä oli vihko, että me käytiin ne kaikki läpi ihan niin kuin, tiedätkö, päivä päivältä, niin sekunti. Siis silleen, niin kuin, että mikä on ollut juttu, mikä on, mitä on tapahtunut, onko Kalu oikeasti. Siis Kallehan puhuu kolmannessa persoonassa itsestä. Mm. Niin sen takia, että Kalu on käynyt tiedät, sisäreisillä jotain. Niin. Tämmöisiä juttuja. Meillä tulee itse tube-video itse asiassa keskiviikkoilta, hyvä aikaa. Okei, okay. Samasta aiheesta. Pääsette vihdoin julkaisemaan, että olette yhdessä. Joo, no se me kuvattiin sen nyt Kyproksen. Joo. Mulla on hirveä edaminen ollut sen kanssa. Mut siinä me just niinku kerrotaan nämä kaikki, mitkä niinku ihmiset on saanut tommosia niinku mielikuvia. Kato, kun esimerkiksi jos Kalle on puhunut itse asiassa kolmannessa persoonassa, niin ihmiset olettaa, että Kallen Kalu
Niin, on tehnyt tämmöisiä tai niinku on kosketeltu jotain tiettyä juttua tai vastaavaa. Joo. Niin nämä kaikki niinku avataan, minkä takia tämä on, siellä on Kallenkin niinku tekstit ja kaikki. Et. Joo, okei. Okay. Ja tästä päästäänkin sitten, kun kalusta mainitsit, niin tuolla Instagramissakin kysellään, että mites kalu, onks kuviois vielä? No, ei se oikeastaan meidän kuviois millään tavalla. Kyllä niinku frendejä ollaan, mutta ei niinku, mä voin sanoa, että ei. Joo. Ei sen kummempaa, koska sen just tuossa iltanuotiollahan nähtiin, kun Evelina oli, totta kai se on siinä tosi tuore se kaikki, niin Evelina oli, että hän haluaa, että Kalu jää teidän elämää ja voitte olla frendejä ja tällainen. Mutta onko tämä niinku toteutunut missään määrin? Tai no, ei ole käynyt lenkillä ja joo. Tällaista. Että niinku ihan, joo. Me jatkettiin meidän omaa elämää omien kavereiden kanssa tällainen. Niinku. Hyvissä väleissä olette. Hyvissä väleissä joo. Ollaan. Ja mikä sun fiilis on siis Kalu? Siinä sä ainakin olit siinä iltanuotiolla. Edelleen niin fiilikset muuttuu, mutta siinä sä olit ihan silleen, että hei, kyllä mä voin tarjoa Kalulle bissejä tällä. Ja siis mä oon tarjonnut Kalulle bissejä. Joo, joo. Missä väleissä te olette? Ihan ok väleissä. Et esimerkiksi sanoinkin Kallelle, että oikeastaan se reissun jälkeen, että mulla palvelus ja... Mutta mä en tarkoita... School off vai? Niin, mä en sanonut sitä pahalla. Mä sanoin silleen, niin kuin mulle äsken aika. Mutta kyllä me ollaan oltu bilettämässä yhdessä sen jälkeen, että tälleen näin, että ollaan niinku... Mitä Kalu muuten otti tuon, kun sanoit, että ymmärsi ihan täysin? Se ymmärsi, mä sanoin sen aika kovasti. Okei. Okay. Siis silleen, niin kuin mä sanoin sen ehkä silleen, että ota vähän etäisyyttä tai muuten tulee kaksi autoa. Aha, okei. Okay. Sä sanoit, että hyvällä meiningillä sano. Mä sanoin hyvällä meiningillä, lätkä tai eve. Okei. Mut joo, mutta Mut mä heitin sen läpälle ja Kalle kanssa sovittiin, että ei se vaan jäänyt pitääksi millekään. Joo. Pelotteeksi sinne, mutta... Joo, no et siis sinänsä niin kun, et en minäkään jos kuviteltaisi, että mun vaimo ihastuisi johonkin ihmiseen, niin nyt sitä ihmistä varmaan ihan suoraan kylmiltään niin kun mun himaa kutsuisi. Joo, ei. Ei se niin vaikka kuinka hyvä tyyppi olisikin. Kaluhan vaikuttaa äärimmäisen sympaattiset tyypit, ainakin siis television perusteella ja näin. Enhän tunne koko miestä, mutta niin ymmärrän täysin. Ei varmasti kukaan sua siitä syytä. Tää piti muuten myös kysyä, kuinka pitkään te noit saaren tapahtumia puitte keskenänne? Vieläks te keskustelette noista? Oliko se viikon reissu sen jälkeen? Saitte siellä käsitelty kaiken? Ei, kyllähän sitä niinku, käsitelty pääpiirteettä siinä koko niinku saissa seppi. Joo. Niinku varmaan niinku seuraavan parin kolmen viikon aikana. Ennen kuin pääsin tiedätkö, rutiiniin, niin käytiin niinku koko ajan läpi ja niinku kyseli ja tälle. Ja nyt jaksojen aikana tiedätkö, niinku, se on jo kaikki käsitelty. Et kyllä niinku, me pyrittiin siihen, että kaikki käsitellään siellä. Mutta kun sun katsot jaksoa, niin sun nousee tunteita. Mm. Ja silloinkin käsiteltiin kotisohvaa niin silleen niin vähän se. Silleen, että vaan niin höttöteltiin tai jotain niin esimerkiksi mun osalta, jos mulla oli silleen, että mikä vittu juttu tää on. Tai siis silleen, jos mulla nousi mustasukkaisuus, niin Eve oli silleen, että kaikki hyvin. Ei mitään. Joo. Me ollaan puuttuneet, muistat? Tää ja tää juttu ja tää. Sitten mä olin, että ai niin olikin ihan sori. Niin, että aina vähän väliin pongahdit pystyssä, että perkele, mitä niin tää? Oli, hei, hei, hei. Nyt lentää kenkä. Joo, ei toi siis niin kuin kaikki respekti kyllä siinä mielessä, että kuulostaa kyllä niin kuin lähinnä itsensä kiduttamiselta koko keissi tietyllä tapaa. Mutta samalla varmasti, onko vahvistanut? On vahvistanut, että me niin kuin oikeastaan just se luotto-homma, mistä sivuutin tuossa aikaisemmin. Että se niin kuin pitkän parisuhteen, vaikka niin kuin elämän kestävän parisuhteen, niin kuin perustaa niin kuin sellainen niin kuin sokea luotto toiseen. Että sä et niin kuin mietikään niin kuin eroa missä. Että ero ei ole mahdollisuus. Mm. Niin kuin tiedätkö sillä, että... Koska silloinhan sä et niin kuin luota toiseen. Niin se, että me puhutaan asioista avoimesti. Evo kertoi kaikki avoimesti ne niin kuin asiat, mitä oli tapahtunut sieltä. Ja mä oon nähnyt kaikki ne samat asiat telkkarista. Mm. Niin se on vaan niin kuin... Mä tiedän tasan tarkkaan sen, että jos Evel joskus tai mulla joskus tapahtuisi joku syrjähyppy, niin kun, mä todella, että kummallakaan ei tapahdu ikinä, ja kyllä mä niin uskon, että ei tukkaan. Mm. Koska on meillä tarpeeksi vilkaista meidän omaa makuukammarihomma, niin sä oot sanoa. Niin. Me pystytään saada kertoa avoimesti se. Vaikka se satuttaa toista, niin pystyy aina olemaan rehellinen ja käsittelee asiat. Koska se on niin kuin kaiken A ja O. Koska jos sä niin kuin... salailet asioita, niin sä kaivat vaan kuoppaa siihen, että niinku myrkytät sitä suhdetta sillä, että sä piilottelet tai salailet toiselta asioita. Niin sillä puolella mä sanoin, että toi niinku, oli helvetin hyvä reissu. Nyt reissu on tosiaan sun osalta ohi ja jaksokin on nyt nähty telkkarissa, teidän viimeinen
viimeinen iltanuotio. Mitkä fiilikset on nyt tämän jälkeen? Täällä on moni kysellyt tälleen vähän ympäripyöreästi, mutta jos sä pystyt jotenkin tiivistämään, että mitkä fiilikset nyt on tämän prosessin jälkeen? Onko jäänyt oikeasti harmittamaan joku? No ei sanota... ihmistä puhuu? Onks niinku... No ei, sanotaan näin, että nyt se on koettu. Se oli kokemus, sitä voi kiikkoistuolissa sit muistella. Toki arpii tai niinku tommosia haavoja jäi. Nyt sä vähän nuoleskeltiin, kun sä näet toisen sun kumppanin, tiedätkö, ihastuvan. Noin läheltä, että sä Suomessa sitä näet, tiedätkö, se ihastumista. Vaikka niin tapahtuukin. Mm. Ja sä näet jo sulle niinku tietysti kaiken niinku tyrkätti sen ihastuminen, sun niinku nenä eteen. Hevosen kokoisilla kirjaimilla. Niin tota noin. Toki semmonen on niinku tosi radikaali, että ihmismieli ei, niin kuin, ei yhtään tykkää semmoista. Mä opin kyllä käsittelemään niitä tunteita, että se niin kuin, opetti muoto, niin kuin, opetti hyvin. Et kyllä mä sanon, niin kuin, plus-miinusta on plussapuolella tämä reissu. Että kyllä mä ihan hyvin nyt on. Ensimmäistä pari viikkoa meni tosi downereissa himmeisen. Netflix ja Ben & Jerry. Mietin, että vittu, vittu mä teen mun elämälle. Mutta... Nyt ollaan taas sieltä pystyssä ja löytyy silmättä pilkkulmasta. Pilkättä silmäkulmasta. Kyllä, näinpä. Elias muuten sanoi jossain, kun häntä somessa arvosteltiin, niin sanoi sitä, kyseltiin, että ootko narsisti, niin Elias vastasi siihen, että ei ammatti auttajienkaan mielestä ole. Eli joka kieli siitä, että hän oli käynyt, ilmeisesti avoimesti kai muutenkin kertonut, että on käynyt keskustelemassa niin kuin terapeuttien vuoden kanssa jälkeen. Mm. Oliko sulla tarvetta? Ei ollut tarvetta, mehän saatiin siis kyllä, meille tarjottiin palvelua, mutta en tarvinnut. Niin tuleeko se tuotannon puolesta se? Joo. Okei, on mielenkiintoista. Eli kaikille annetaan mahdollisuus keskustella ammattilaisten kanssa. Kyllä. Kyllä tuotanto pitää myös jälkihuolta. Joo. Et ei se niinku, me tehdään niinku ensiksi joku tommonen shikku, niinku sairauskokemus, sitten niinku dumppaa meitä, vaan niinku ne pitää huolta myös ennen mestoilla ja myös jälkeen. Et tuotannolla oli iso propsit siitä. Se on kyllä hyvä kuulla. Onko se siis, toimiks niin, että tota niin, saat sä yksilöterapiaa vai saaks parisuhteet? Ihan pari, miten, siis parisuhteet, siis, meille tulee ihan siis maksusitoumus. Joo. Very good tuotannolle. Kiitos Dani. Ei mitään, kiitos sulle. Tuleeko vielä mieleen jotain, mitä haluaisit sanoa terveisiä katsojille? Käykää kuuntelemaan muun sinkku Syliisi. Ottakaa Syliisi haltuun ja käykää hei tsiikailman suurusta nyt sit temppareita, jos et ole jostain syystä vielä nähnyt viimeisiä jaksoja ja muita. Huikeeta viihdettä. Kiitoksia tältä. Merci beaucoup. Kiitos. Ilmaan.